No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jon Luksinen. Tervetuloa uuteen videoon pari. Tämä video aina on, että tämä on lupaus vuodelle 2024 sulkuihin YouTubeessa. No, mitäs se on? No, lauluvideoita tulee paljon. 1H-lauluvideoita tulee paljon. Sitten laulustriimejä paljon. Sitten YouTube-vlogiliveitä tulee paljon. Joka päivä erilaisia liveitä. Ja sitten en pidä yhtään taukoa liveistä tai vlogeista. Eli joka päivä ja joka viikonloppu tulee live ja vlogeja. Ja sitten pelikanavalla joka päivä pelivideoita, joka päivä peliliveitä. Ja nyt tehdään se lupaus, että 2024 vuodesta saakka muutaman vuoden, niin käytän aina kamera ja mikrofonia, kun teen peliliveen. Eli minä en saa enää olla mykistettynä peliliveissä. Eli en puhu mitään. Niin nyt ensi vuodesta saakka jokin vuoden. Niin. No, ja en minä. Okei, ensi vuoden aikana tulen joka päivä pelilive mikillä ja kameralla. Tulen. Joo. Tässä on mun lupaus 2024 vuodelle. Ai niin joo. Sitten mä teen sellaisen lupauksen vielä, että näihin ehkä tulee vlogeihin. Vaan vlogeihin tulee ensi vuoden aikana pikkukuvia, jota mä teen itse Photoshopilla ja joo, näin on. Tänne on sit. Ja sit mun videopituuteet. Ensi vuoden videopituudet on 3 minuuttia, 5 minuuttia, 10 minuuttia, 20 minuuttia, ehkä jo 30 minuuttia. Joo, nämä on totta. Tämä on lupaus. Eli nämä tullaan toteuttamaan ensi vuoden aikana. Näin on. Se on sitten. Moro. Hyvää joulua kaikille ja tilaa kanava joulun kunniaksi.